perjantai-ilta tai iltapäivää, alkuiltaa. Joo, viikko on lusittuna. Uutta videoa ajattelin pukata ilmoille. Ja tässä ruoan jälkeen tulin pihalle vähän istuskelemaan ja samalla levittelemään vähän Virosta ostettua kipukeeliä kapsikamia. Selviä videolta, minkä takia. Selkä on niitten ruokakassa ja meinannut saa kaupasta kannettua. No, joo, siinä on liikenne. Joo, oli sen verran tuota spesiaalipäivä siinä mielessä, että pysty kuvaamaan yhdelle filmille sahalta lähön ja metässä käyn ja takaisin sahalle tulo ja vielä kuorman purunkin. Niin näitä ei varmaan tuota kovin monesti pysty tuota kuvaamaan tämmösiä. Niin. Ei mitään. Minä palaan tuosta filmin pyörimään, niin tilatkaa kanava ja tykätkää, jakakaa ja kommentoikaa, niin saapi tuota kanavaa näkyviin. Perjantai-aamupäivä. Tässä tuota ollaan niin sanotusti piipunjuuriajous. Tuota, 6 kilometriä on ajomatka tuossa. Mutta pistetäänpä nauhalle tästä yksi reissu. Ei, tällä viikolla on tuota lasetettu pölökkyä melko voimakkaasti tuossa. Ääni, niin minä laitan nyt mikrofoni, jotta se tuota riittää tämän koko reissun tuo akku. Toivottavasti tämä kuuluu tämä ääni. Koko viikon lasettanut tuossa aika voimakkaasti puuta. Se on ollut lyhyen matkan ajoa ja semmoista sopivan matkan ajoa. Ja nyt tuli tähän ihan savupiipun juureen. Savupiipun juureen lanssin. Tästä lipsuten. 3 reissua minä olen käynyt viemässä. Eli 6. Paljonko se oli, kun minä ekaa kuormaa menin hakemaan? 6:30 on mennyt ensimmäistä reissua, kääntynyt mehtään ja nyt on 9:30 ja 3 reissua on purkanut. Tapureittuna 3. reissu. Tämmöisellä ajomatkalla sitä pysyy jollain lailla järissään, koko ajan saa touhuta, jotta helvetti, jos se alkaa olla 200 ajomatka, niin ei. Se ei enää tunnu, ei edes tunnu puun ajamiselta. Se on enemmän kulettamista kuin ajamista. Minä olen aina sanonut, että puita ei ajeta alle 50 kilometrin matkalle, että niitä kuljetetaan. Ja alle 50 kilometrin niitä ajetaan. Täällä on nätti nyt laskea, 23 kilometriä taitaa tuossa kyltissä olla tuo, niin uutta pintaa vetivät. Tuntuu. Tähän Teuranjärveen ja tuo Jokvallin tien varten. Niin se aikaisemmin oli semmonen, että se oli kuorman kanssa semmoista 70, kun lasetteli tasaisesti. Niin. Ei tarvinnut isommin jarrutella heittoon ja muihin, kun löysäili kaasua, vaan kun muisti paikat. No nyt se on nätti, minä kävin mikä päivä, se oli keskiviikko. Tulin tuolta jokivarresta tuuhon, niin
oli mukava kyllä, kun tässä 80 tulla tuohon sahalle asti koko matka. Tässä on tuota... Pitäisikö vähän tämän viikon raporttia tehdä, mitä on sattunut ja tapahtunut. Kun muistas vaan. Ei niitä paljon ole, mutta kun muistas ne vähäisetkin. Viime yönä paineletku meni pumpulta lähtevä paineletku. No sen taille illalla oli yövuorolla mennyt ja no sen sai sieltä tuolla Kaaliksessa rengasliikkeen mies, niin sillä on hyvä päivystys siinä. Sieltä oli saanut paineletku, kun ne tekee letkuja siinä. Eihän se ollut, tai kävi passasi se letku, vaan ei ollut toista päätä rässännyt kunnolla. Tuli sieltä hologi ja tuota, nipan välistä niin öljy, niin se näki ihan silmällä, kun kahtoi siihen letkun päähän, että siinä on siinä hologi ja nipan välissä on ihan selvä rakoi. Ja meillä piti tuossa hallilla sitten kaivella varastoja. Meillä siellä on se tuohon vanhimpaan Mersuun muistaakseni silloin. Siihen vaihdettiin apurunko, pari vuotta aikaa. Niin, siihen oli vasta laitettu silloin uusia paineletkyä, niin perkele oli samanlainen. Tai sopivan mittainen justiinsa sieltä yksi. Ihan iskemättömän näköinen rikestoinen letku se oli. Se ruuvattiin tuonne paikalleen nyt vielä aamuyöllä. Sen se uuden rikkinäisen tilalle pärjää tämän päivän. Mä sanoin johtajalle, että tuolta, kun se oli tuolla piitteossa, niin, soittaa tekkiä takkuu se uuden letku, kun se kerran mitattiin, että saamme laittaa se uuden letkun paikalle. En edes rungon väliin laittanut tuota levyä paikalleen tuohon keulaan, kun tuota... Että se tulee vaihto, niin tyhjää tyt. Ja muuten niitä näkkeitä pitää, eihän tuo ole valuttanut öljyä. Minä ajattelin, jos se valuttaa öljyä, niin saa kuitenkin tuosta päältä päin. Pääsee avaimella vääntämättä, ei tarvitse tuolla maasta käsin tuonne rungon väliin ronkkiin. Olisiko tällä konemies lanssissa, että laittaisi noita leimoja tuohon? Pahimmolle aina, en tiedä kerkeekö se käydä aina tuossa välissä purkamassa kuorman, kun minäkään tuolla sahalla. Onhan se siihen tuonut. Joo. Käynyt purkamassa tuo. Taitaa nyt tulla semmonen vähän harvinaisempi video siinä mielessä, että jos minä tälle päivälle julkaisin, niin tänään on semmonen jotenkin oikea puuajofiilis. Josko tästä tulisi semmonen mukava katki koko perheen elokuva. Minä aamulla tulin tänne, niin. Vähän tuli reilulla, semmoisella vähän niinku ylikovaa tulin tuohon lanssiin. En hoksannut tätä tiehaaraa, niin minä ajoin tuonne perälle, vai ihan se umpi perä oli. Siinä ei noin juuri linkuttamalla voi saada ympäri, kun ei mehtäkone mistä autoja ole tuossa. Minä pakittelin sinne takaisin ja kävin kävelemässä tuossa, että no saatana täällähän on hiekkatuoppa. Tää soraa, vanha se raamontun pohja tuossa. Niin. Että täällä on tasavi ympäri. Ympäri epä tuosta nyt on. Niin on pitkästi perruttu. Ei tullu vaan koukattua nyt keulalla, niin piti vettä tänne. Vähän niinkö kauan. Thank you.
liikka. Aamulla heti ekaa kuormalla tuossa, niin kettinkejä otin tuossa sahalla pois, niin eiköhän tarttunut oksa johon, niin oksan tynkkään kettinki kiinni, niin. No sehän nykäsi ja rommasi selään tuota lapalujen väliin, pikkusen lapalujen alapuolelta tuosta. Jumalautetta oli se toinen kuorma, niin. Melko tuskainen oli tehdä. Minä sitten sahalle jo heti, kun se alkoi juilimaan, minä että nyt äkkiä, niin minä 2400 särkylääkettä otin. Niin nyt äskeisellä kuormalla se... Missä se on se pinonnakka, kun ei enää tuossa. Äskeisellä kuormalla tuntui jo semmoiselta, niin ei tarvinnut venytellä kesken kuormantteja. Nyt tämä on sillä, kun istuu, niin ei niinkään kippästi. Ei käy kipiään. Puhelin jätetään auttoon, se kuitenkin alkaa soimaan. No niin, se tuosta. Tuosta on paineletku ja menee pumpulle tuonne, niin tuosta saatana, niin tuo prässäys se oli. Toisessa päässä on nelivitonen tuo nippa. Niin. Tuosta perkeleen vuotiseen letkuun. Ja oli se saanut kuitenkin sitä kuormaa tehtyä, että melko paljon sitä... Tai paljon ja paljon, jonkun verran tuli öljyä sieltä, mutta hallilla vaihdettiin tuo letku. Eita varmaan... Kuulen mittaa, kun täällä... Niin, vaihdettiin turvivaiheessa sitten tuo painelleppu. Pääsee tänne. No! Se on taas tästä jaetan tuon pultti. Joo, minä olen tämän yhden kerran jo korjannut. Tippuu tuosta nuo. Pitää tätä lukkorunkoa tuo ja tuosta näkyy mennyt tuommoinen torksipultti poikki. Pitää hallilla niin parata pois tuo vanha. Panna uusi. Pätkii tuo nappula. Minnehän se näyttää tämä kamera nyt? Jos on tullut se puhelinmatka. Kuinka mä oon? No, katoa. Ja sitten sullia on tullut tämmösen kerruukuorman tullut. Joo, ja sitten... Niin, kun sää mulle jää kesken, niin kuin moni muukin asia joskus jää mikäs. Niin tämän viikon vähän raportteja, niin... Tuohon taittoon, mitkä tuolla ulkopuolella kulkee tuolla nuo kooran letkut. Sinne piti letku laittaa. Ei sitä oikeastaan muuta lahtamista ollut. Muuta ei se ollut. Tuo tukijalaka on vähän sen hiljumus. Tuntuu vähän niinku hölökkää. Tästä tuli semmonen, että ei tarvitse alkaa editoimaan. Tämä saa millään suoraan. Tämä on kylmiltä raakana eetteri. Kohtuun jäävä.
vielä niinkö mäntytukit ollu vissiin. Eikö se vissiin joo, joo minä tuosta aloin syömään heti päästä, kun se joo. Tuonne toiselle puolen kävi purkamassa, kun minä tähän ekaa kurmalla tulin silloin. Täällä tulin kun lähin. Sitten näkyy tuonne purkavan toiselle puolelle, mutta näyttää, että minä alan tästä syömään toisesta päästä tuolta pinnalta. Saapi tilaa nulle sullaille tuohon, että ei tarvitse kahta puolen niitä aijattua. On se näkyy tuolla, niin. Oi saatana, sillä on tommonen pätkä. Koivun pätkä onneksi tipahti. No. Tämä on uusiksi, kun oli tuo lyhyt tuossa, niin. Kostea oloinen taas on aina kostea tuo ilme, mutta kun se vettiin tämän viime yön, niin koko yön kaatamalla samalla vettiin. Mä pari kertaa kävin herreillä keskellä yötä. Piti kelloa kahtoa monesti, että onko minä edes nukkunut välissä, että kun samalla lailla tulee vettä, silloin kun aloittaa. Pinnoa minä ajan niinkö nämä oman pinnoa ja sitten mittaa kerralla tämä. Tämä on nämä meidän ajamat puu. Sitten kun mittaavat. Tämä on tuota sahaa omia mehtiä. Niin niitä ei niin hirmu paniikki oo siinä mielessä. Hyviä siinä mielessä nämä yhtiö omat metät, kun ne tukkia tulee hyvästi, mutta on mukava ajeta. Keskelle, että se pysyy pinoon vaaterissa. Ei tuu tuota. Ohi suun puhuttu. Tämä tuo toisin päin. Kiutavan tuota kaalaita alempana tuossa ravossa.
lopeta kaikkia risuja matkaa, niin vähän rauttaa leukoja. Tietääkö alat yrittää liveä alkaa tekemään puhelimella laittaa lähetyksen. Se varmaan soisi samaan tien. Menneekö ne vielä? Ei mennä, laiteta lisää. Sitten siinä varmasti on. Eivät kerrallaan mennyt hyvin siinä. Mikä siellä on välissä?
olet kerran halunnut sukeltaa sinne. Tyveet jo valmiina tänne päin. No. Menen nyt. Niissä messut nyt tänä pyhää aikana, ne on, siellä on kaikkea ihan laijasta laittaa. On kalustoa ei tajia tulla lähetä. Pitkästi ei kyllä ole matkaan päin, ei kehtaa lähteä. Koivun juurakko vielä on välissä. Katsotaan tuonne uralle se, niin se ei ainakaan takaisin tule. Takaisin tule missään muussa kuormassa. No nytkö se pyörähti siinä? Siinäpähän pyörähti. Mä ajattelin, että minä tuon paksun pötykän olisin laittanut tuota kohtaan, mihin se pyörähti. Ei tarvitse paljon kääntäjälläkään pyöräyttää, niin se itsekseen pyörii tuonne pitkiä painavia puita.
otetaanko tuosta tuo pinoon nakka, sehän särkyy, kun tää lähtee pyörimään tietenkin. Ei lähti. Tuo paksu kitikkä tuonne tolppaa vasten nakaa, tai nämä loput tähän tuohon noin. Noin ja löytyy mitä vielä semmoista sopivaa. Tuolla on kaksi nuomelia on ennen tuolta. Katsotaan noin. Laitetaan toinen siihen ja toinen käännetään noin päin. Pitää sulla aika valaa. Hey.
eilen piteli hallilla käsissä noita extra large ja semmosia keltaisia. Ne on kädessä jo sen tuntunut, että ne koukut, että ne on samaa kuin ne tuota, maasta nostelee nokettiin. Se tuo kettinki heilu tuolla lokaalissa oli. Mutta että mistä se kettingin kilinä kuuluu, vaan se vissii tonne. Jääkö se tuo kettingin nokka jonnekin tuonne vähän niinku roikuksi, niin se tota, miten se tämä tikku luista? Niin, tipahti tuon lokasuojan päälle sitten. Noita kiristä ihan. Semmonen rököytys on siitä tullut. Semmonen rököytys on siitä tullut. Nyt se on tuo ajokonettu. Nääpä käy sanomassa tuli kuskille. Kuskille, että laittaa leimaa. Ototelkaapa hetki, minä en kehtää tätä ottaa video. Niin minä tämän laitan. Jotta kuuluu. Pysyisikö se tuossa? Jos ei pysy, niin se tipaa. Mitä se tuuttaa leperillä? Onko niissä jotta
merkki ääniä, kun ne käännistää. Joo, aika laittaa heti leimat. Saavi tästä ottaa sitten sullikuoro. Kun kerran täällä on. Sanotaan, että aika hyvää mehtää on, mutta en ala sanomaan tuota sen kummemmin, mutta tuota. Jaha. Täällä on kaasujen nurkkaankin. Joo. Nyt se lähti. Noin ja siitä kakeet sun päälle. Minne nyt on koivu tuossa päälle. Ja lähtee tuosta. Lähtee se siitä näkki. Minuuttia meni. Raatitauon kannassa. Miltäkö ne mulla tuo lattausjohto tänne? Yltäähän se. Jaa, minäpä katon, niin näähän minä tietin niin paljon kuin mulla on akku. Käyttääkö jees? Mukaan, että ei koko varttiakullisen syönyt, vaan minä se vähän eppäin. Sammuttaa tämän kuvauksen, niin siinä lukee vähän pitempää vilmiä, kun on kuvannut. Tuolla on varsinkin tuolla mikrofonilla, niin kun se, kun tämän kamera lattaa samalla sitä läheltä vastaanotinta, niin se syöpi tästä kamerasta sitä akkua, niin. Jonkun 40 minuuttia, kun on kuvannut, ja sitten kun nykäisee tuon mikrofonin, johon irti tästä kamerasta, niin se tippuu heti jonnekin 6%, vaikka se on ennen johon pois ottamista, niin yli puoli akkua jäljellä. Jääpikö se jotenkin vähän niin kuin juntturiin tuo näyttö. Joo, minä sanon vaan tuolle konekuskille, että massapuihin laittaa leimat, että ne on. Kun ne menee tuonne tuon kameran mittaan, niin siellä on ulkopuoliset mittaajat, niin nehän ei ilman leimoja niitä ota vastaan tuohon, kun ajaa sahan pihaan näitä tukkeja, kun ne on omia puita, niin niillä ei ole väliä. Niin tukkien leimoilla minä vaan Jaa, minä en olisi kirjoittanut sisään näkki. No eipä se haittaa, kun ei tänne ketään muita tuu. Eikö se lukko kovasti tämä kamera? Tuntuu niin ihmeellisesti. Täytyy vesihärppy ottaa. Vähäiset puhuu. Jolla kroksit jäänyt tuohon tiellä, että onko se marjassa tai jossain ollut, niin on kenkiä tietenkin vaihtanut tuossa, niin kroksit jäänyt tuohon penkalle.
vaan vesihyvä. Vesihyvä. Jäävettä koos vielä. Pikkusen rupeaa tihkuttamaan vettä. Ei paljon. Pikkumotillinen kahvia ottaa tuosta. Tää on melkoinen pomppu tullut jäänyt tuota laitamurusketta laittaneet tuohon. Kauhea pahka jäänyt tuohon, tuntuu, että lähtee tuota akselit irti. Tässä on kesämökkejä tai tommosia niinku vapaa-ajan asuntoja on. Taitaa olla kaikki nämä. Näissä ei koskaan ole. En oo kyllä koskaan nähnyt, että kukka kävelis pihaan. Enkä varmaan ole nähnyt autoakaan koko pihaa. Prosenteilla ollaan mukaan. Jos tuota virkavalta pyssäyttää, niin minä luulen, että menee prosenttia. Ja täällä se on pienempi, kun se on 3%. Ylitys. Tuossa alkaa olla jo halaki, niin ainakin näyttää, että se voi olla tosi. Ennen kuin ne ei runkaa korjaa, kun ne on mieltä, onko ne verkottanut nämä tiet täällä. Ne pahimmat kohdat ovat käyttäneet auki, mistä on niin isoja maakiviä noussut läpi, niin tai noussut patille tuo asfaltti, niin siellähän kivi on yleensä. Niitä ne kaivovat kuitenkin pois, mutta ei ne muuten noita runkoja laita. Tämmöisessä ajossa sitä ei paljon naftaa mene. 4 reissua on ajanut ja tuolta on tullut 70. Paljon sitä tullut? Joku reilu 80 kilometriä tuohon mehtään hallilta ja sitten nyt 4 keikkaa tukkia, niin just se ensimmäisen viivan väli on mennyt polttavaan. Tuo varsinkin tuota mehtäpää, kun se on tasainen mehtäpää, sitten kun lähtee sieltä, kääntyy siihen mehtätieltä pois, niin tarvitsee vähän matkaa ajaa tuota kaasulla sinne tasaisella ja sitten saa lähteä rullaamasta myötä. Se tulee risteeksi ja tuossahin niin 6 kilometriä ajomatka, niin minä olen ollut 3 kilometriä saapin rullata tästä. Nytkin tulin tuossa niin melko kaukaa jo niin rullaamalla tähän saharisteeksi.
katsotaanpa, onko täällä ketään muuta. Ei mä haperi, minä luulen, että perjantaina ajaa, kun ne... Onko niin kiire, että ne tuota perjantaina kaikki ajaa. Minäättekö eri vientiautoporukoita ei ennäkenyt kettä. Ja ne yleensä kyllä pommittelee pihat täyttä. Nyt ei ole näkynyt. Tulee uusi lajittelu tuohon. Minä en tiedä, millä varmaan ensi kesänä alkaa rakentamaan, niin tuonne tulee tuon. Eteenpäin ne vuosi sitten tekivät kentää siihen. Miten pääsisi tuohon purkkaan? Tuossa se minun pino on, niin ajetaan tuohon. Saapa siitä kantaa lyhyelle matkalle. Ja justiinsa keula jääpi tuohon velirapakon kohan. Onko se sinne? Pihan se siitä. Saapihan se kannettua. Nostaa tärätetään matuun puomista ylimmäistä. Ei tarvi kuljetella tää kaakosäihintä mattassa. Toivottavasti siinä vielä virta on päällä. Minä en ainakaan ole kuullut ton piipan sammuksiin tuo kamera. Mä nutun maahan. No niin, ja sehän oli se sillä täkkö tuota. Tää on semmonen mustelut kiristäjä kenne. Niin, se vissiin unohtui siinä. Aloinko minä tuossa höpöttämään siitä. Ajokonekuskista, mihin se unohti. Mulla on ainakin tämä purkumiehen kanssa niin pelannut täällä hommat aina niin kuin pitää. Meillä ei tässä... Niin on minä varmaan aikaisemmillakin videoilla jo mainostanut. Tälleen justiinsa tämmöisen on enneni ajettu tämmöistä spesiaaliajia näitä lyhyen matkan ajoja. Ei tarvi koskaan tuota sen kummemmin kyseillä. Itse vähän järkeille, että mistä se saa vaan mahdollisimman lyhyelle matkalle kannettua tuota. Puuta, ettei tarvitse koko pihan läpi alkaa kiikuttamaan. Joko se tulee sieltä? Thank you.
käydä näyttäytymässä, että minä olen täällä. Käyvän näyttäytymässä, joo. Mitä hänellä? No. Miten nyt noi alkaa heilu? Väärä suun. Tankin suojan päälle. Missä se oli se? Vai vipeeksi? Oliko tämä? Hanskat on niin öljyiset, että tämä oli kerran niin hyvä haju siellä. Rätit. Minä popan tuohon kuvaamaan. Tyhjä tein minun käsienpesua. Kato. Just meni akku punaiselle, katsotaan pitääkö paikkaansa. Siihen kyllä tulee viimeisen päälle pino. Ei rökötä puhua. Ei muuta kuin telit yli. Telit ilma ja menoksi. No, kiitoksi. Onpa hyvä. Tulet vielä. On siinä vielä pari kuormaa pinossa.
semmonen oli se tukiajolenkki. Ei mitään. Tilatkaan kanava ja tykätkää, jakaakaa ja kommentoikaa. Ja minä yritän ja kereitä vastaamaan noin kommentteihin. Tulee luettua kommentitusti, niin ei muista mennä takaisin ja kommentoida. Aikaa olisi kirjoitella. Niin. Ei mitään. Kiitos, kun katsotte.